Lokakuun retki tehdään Solkullan leirikeskukseen. Leirin kaikki 35 vuodepaikkaa varataan täyteen jo kuukausia aikaisemmin. Kun aktiivikalastajat teippaavat veneensä kylkeen seuran tarrat ja tuovat omat lapsensa vuodesta toiseen tälle leirille, niin olemme luoneet toimivan konseptin, josta olemme aidosti ylpeitä. Mä tuli takana sinne Lahdenmaan puolelle. Me valikoitiin tää ihan sen takia, kun tähän paikkaan aurinko. Hiljentynyt vähän sen kyllä. Aito väsytystilanne. Katsotaan mikä kala. Esimerkiksi. Voitais jaksaa nyt vaan. Eikä mikään Oh, mun käsi on ihan kipeä tän jälkeen. kato sinne. Hyvä. Joo, kyllä Lauresta. Oi. Ai se on. No, mä sain ainakin 2 kuhaa ja 3 ahventa ja yhden hauen. Mä sain 2 haukea, 7 ahventa ja 8 kuhaa. Taitaa mennä kivi edessä. Nuoristamme kouliintuu taitavia kalastajia ja erinomaisia merenkulkijoita.